Mitä tätä kuuluu? Joku siellä tekee pizzaa, joo. Ei vittu kaikenlaista. Oliko vähän räkää kurkussa? Ei vittu. Nyt pitää ottaa poikki. Missä Isiri on? Missä Isiri on? Onko täällä? Kuru. Älä nyt tuolia kaada siellä. Kuru. Kissa. Mitä? Minne mennään? No ooo. No niin. Niin on. Liru. Täällä. Kato. Noin. Hieno kissa. 7-vuotias kissa. No, se tuo kihälää siellä takana. No niin, täällä se tulee. Liru kissa. No niin. Täällä. Mistä täällä? Kato täällä. Täällä, kato näin. No, hienoo. Terävät tassut ja kaikki. Kato, hyvä. Hiiri. Moro, niin. Morjesta, mitä iso poika. Onks se tullut poikki vaan pitkästä aikaa Pasia kattomaan, niin. Niin, kato täällä, kato. Homma toimii. Isot hampaat. Onko iso hampa? On iso hampas, niin. Iso hampa rotti. Isoin, mikä löytyy, niin. Iso hampa. Kyllä. Iso on koja. On uuden huomenen saava. Mä viedän jaunuksen. Ne kuulis sodean soiton. Ne taiston pennellys toi. Ei muuten myydä niitäkään. Eikä myydä näitäkään enää keltaista. Voi ei. Mennään kaikki syömään, minä maksan. Mä haluan syödä. Ai kun lähtee. Hei, mä kävin eilen, kun mä kävin siellä kampaajalla. Robertskoffis kävin syömään juomassa kahvia. Erikoiskahvia. Arvatkaa, lähtikö se kuppi mukaan? Mä en niin. Kissakin tuli Audi sanoa, kun ei jaksanut Pate nauraa kuunnella. Mä ausan omaa. Oliko liian möreä ääni? Miau! Joo, hyvä, että on hieno keli, muuten on. Kato, ei paljon pilviä. Tää joku tekee pizzaa, suhisee. Muista kädellä hyvin. Nyt kun vuotaa. Näin. Nyt näin sytytetään paljon. Tulju palille. Kuuluu sitä mitään? Tulee, täältä kuuluu suhinaa. Suhinaa kuuluu, joo. Kraana auki. Suutin tukossa. Ei sytytä. Ei.
Nyt sytyttää. No niin. Ai se menee. Happi loppu, voin just sanoa. Happi reikä puuttuu. Mut ei se mitään. Nyt riittää happea. Tuleeko savua pihimusta? Lämpö. Lämpö tulee. Viis kautta viis. Puut loppu, niin vedetään kaasulla. Tästä ne bileet sitten alkaa. Siinä on bilepaikka. Ja talo takana. Ja voi nukkua ja mitä siellä on? Mikä siellä on? Tuolla. Kato. Urho. Urho juodaan, joo.